Eli tosiaan tervetuloa kaikille tähän HRI Labs Developers-tapahtumaan, jonka aiheena on tällä kertaa kartat ja paikkatieto tutuiksi. Mun nimi on Hami Kekkonen. Mä työskentelin Helsingin kaupungin kansliassa ja toimin siellä tämän pääkaupunkiseudun avoimen datan palvelun Helsinki Region Infosharen projektipäällikkönä. Meillä on tosi mielenkiintoisen oloinen iltapäivä tulossa, että mä ensin johdattelen karttojen ja paikkatietojen maailmaan mun kollega Kaisa Voipio. Ja sitten Kaisan jälkeen meidän kollega Suvi Uotila Helsingin kaupungin mittauksesta kertoo tarkemmin, että mitä paikkatieto on Helsingin kaupungilla, miten Helsingin kaupunki tuottaa sitä ja miten sitä käytetään kaupungilla itse ja miten sitä tarjotaan kaikille vapaasti hyödynnettäväksi. Sitten tuossa vähän jälkeen neljän pidetään pieni tauko. Ja tauon jälkeen Markku Huotari HSL:ltä tulee kertomaan OpenStreetMapista, joka on vähän tämmöinen niin kuin karttojen ja paikkatietojen Wikipediaksikin voi sanoa. Ja sitten kutakuinkin viimeisen tunnin ajan Antti Ahola opastaa meitä paikkatiedon hyödyntämisen pariin. Eli iltapäivän kuluessa itse kukin meistä pääsee itse kokeilemaan, että miten tietoa pystytään viemään kartalle ja esittämään eri tavalla kartalla. Ihan konkretiakin tiedossa. Ja jätetään sitten tuohon ihan tapahtuman loppuun vielä hitusen aikaa kysymyksille ja keskustelulle ja lopetetaan tilaisuus viimeistään 6:00. Ja alkuun tästä tämän tilaisuuden järjestäjästä, eli meidän avoimen datan palvelusta Helsinki Region Infosharesta. Meidän kotisivu löytyy osoitteesta hri.fi ja sinne on koottuna kaikkien tämän HRIin omistavien neljän kaupungin, Helsingin, Espoon, Vantaan ja Kauniaisten julkaisemat avoimet datat. Ja sen lisäksi tuolta sivulta löytyy erilaisia esimerkkejä, miten näitä datoja on käytetty sovellusgalleriasta sekä paljon erilaista koulutusmateriaalia ja uutisia pääkaupunkiseudun avoimeen dataan liittyen. Me juhlittiin just 10-vuotissyntymäpäiviämme. Meillä on kaksi päätehtävää tässä HRI-palvelussa. Me autetaan näitä pääkaupunkiseudun kaupunkeja julkaisemaan avointa dataa ja sen lisäksi me edistetään avoimen datan hyödyntämistä. Tehdään yhteistyötä korkeakoulujen kanssa muun muassa ja sitten järjestetään näitä kehittäjätapaamisia. Et 10 vuoden ajalta HRI on aika paljon kaikenlaista dataa kertynyt, että kaupungit tuottaa dataa hyvin laaja-alaisesti osana kaikkea normaalitoimintaansa. Ja tässä pikkasen suuruusluokkia ja otsikoita siitä, että minkä tyyppistä dataa tuolta esimerkiksi löytyy. Ja että kaikkien aikojen suosituimpia datoja, niin toivotuimpia kuin käytetyimpiäkin, on ollut nämä karttat ja paikkatiedot eri tavalla. Ja tosiaan osana toimintaa me HRissa järjestetään näitä kehittäjätapaamiseksi kutsuttuja tämmöisiä 3-tuntisia teema-iltapäiviä. Ja esimerkiksi tänä keväänä meillä on 3 kehittäjätapaamista. Helmikuussa sukellettiin arkistojen aarteisiin ja nyt tämä on itse asiassa yleisön toiveesta tämä kartat ja paikkatieto teemainen johdanto tähän maailmaan. Ja sitten toukokuun lopussa järjestetään tämmöinen ideointityöpaja, jossa kerätään osallistujilta toiveita ja ideoita siitä, että minkä tyyppisiä paikkatietoja toivottaisiin, että minkälaiset tavat avata tukisi sitten sitä hyödyntämistä parhaiten. Et tervetuloa myös silloin toukokuussa 25.7. Pistetään siitä ihan tässä lähiviikkoina, toivottavasti ensi viikolla jo tarkempaa tietoa ja ilmoittautuminen.